Ja näin joukkueet valmistautuvat kakkosdivisioonan finaaliotteluun. Mittaa toisistansa tässä ottelussa ottavat Saaristomeri ja EUS. Ja näin lähtee hieman yllättäenkin kakkosdivarin finaali käyntiin. Näin Saaristomeri nähdään tänään tummisluikkareissa. Ja sieltä jos he pääsevät tekemään heti ensimmäisen korin. Siellä korin tekijä numero 21 Keränen Matti ja syöttäjänä Erlin Tatu. Se oli nopea aloitus tälle finaaliottelulle. Kun Keränen iskee jo ensimmäisen minuutin aikana ensimmäisen korin. Mutta nyt peli jatkuu. EUSilla pallo. EUS pääsee pyörittämään tuolla Saaristomeren päädyssä. Hieman pomppii vielä nuo edeltävän ottelun lukemat tuonne taululle. Mutta ehkä me ei anneta niiden häiritä. Sieltä tulee jo ensimmäiset oikeat lukemat näytölle. EUSilla pallo. Yksin on EUSin pelaaja nyt tuolla Saaristomeren päädyssä. Pallo tippuu pohjaan. Pallo pohjassa. Kuka ehtii ensimmäisenä palloon? Sinne ehtii EUSsi ensimmäisenä palloon. Jää vähän yksin. Ei huomaa tuota kaveria vierellä. EUS saa säilytettyä pallon itsellään. Hyvin pyörii. Saaristomerellä pallo. Päästään EUSin päätyyn.
hyvin pyörii. Hienosti on myös EUSin puolustus tuolla korilla. Saaristomerelle tässä vaiheessa vapaapallo vähän epäselvää, että mistä syystä. Tuomarilla se todennäköisesti on tiedossa, mutta tänne asti ei tieto kulkeutunut. Nyt lähtee sitten vauhdilla tuonne koria kohti Saaristomeren pelaaja. Ja sieltä päästään lyömään toistamiseen pallo koriin. Hienosti tuolta korin juuresta ujutetaan pallo tuonne maalivahdin pään vierestä koriin asti. Syöttäjänä numero 50 Ahonen Hannu ja korin tekee numerolla 12. Tuomas Huhtaniska. Peli saadaan jatkumaan. EUSilla pallo. Siellä myös korin vallattu. Päästäänkö syöttämään siihen korin valtaajalle pallo? Aivan ei saada. Siinä ehtii pakki saamaan kädet väliin. Siinä oli hyvä yritys. Hyvä idea. Mutta pakki oli kyllä nyt todella terävänä. Ja huomasi, että ei ole oma pelaaja siinä korin päällä, vaan vastustajan pelaaja. Saaristomerellä pallo. Ja nyt päästään jo uudestaan tuonne EUSin korille ja maalivahtiin kiinni, mutta siinä oli hyvin, maalivahti pysyi paikallaan. Ei stressaantunut siitä, että hyökkäjä tulee tai vastustaja tulee niskan kiinni. Nyt pomppii pallo oikein pahannäköisesti. Saaristomeri taitaa pallon tästä viedä. Pääseekö syöttämään kaverille? Ei. EUSin pelaaja hienosti riistää pallon itselleen ja nyt lähdetään sitten vastahyökkäykseen. Ja sieltä päästään korille, mutta hyvin on puolustus selässä kiinni. Pääsee yllättämään tuolta selän puolelta. Ja siellä nyt pallo oikein tuossa korin juulilla. Ja sieltä päästään lyömään pallo koriin. Todella merkityksellisen näköinen kori. Sieltä jotenkin kurotetaan maalivahin selän taakse tuolta yläpuolelta ja ujutetaan pallo tonne koriin. Tärkeä kori, mutta todella eriskummallisesti tehty. Hieno suoritus. EUSilla korintekijänä numero 12 Mats Nordin, syöttäjänä joukkueen kapteeni Jukka Puputti numerolla 6. Ja näin päästään jatkamaan. Saaristomeri lähtee pallon kanssa. Todella voikas finaali.
kun jo ensimmäisen erän, ensimmäisen puoliskon aikana on ehditty tekemään jo niin monta koria. Ja päästäänkö tästä uudestaan tekemään kori sinne Äänkään Saaristomeri Eussin korille. Nyt uidaan siitä pakin yläpuolelta suoraan maalivahtiin käsiksi. Nyt näyttää siltä, että maalivahdilla on olkapäitä tuolla korin sisällä, mutta ehkä hänet vaan työnnettiin sinne. Ehkä se ei ollut maalivahdin omasta vapaasta tahdosta. Nyt lähtee uudestaan Nordin pallon kanssa. Löytyy hyvin syöttösuunta. Habesreiter käy tuolla korilla, mutta päättää lähteä pois. Fiksusti pelaa. Kemppi. Nyt pyörii hyvin tuolla korilla. Hyvin pyörii Eussilla pallo. Siellä kärkytään palloa. Eussilla pallo. Onko ketään kenelle syöttää? Sieltä löytyy. Ja nyt Korinalle hyvä syöttö, mutta siellä vastassa olikin lähinnä Saaristomeren pakki, mikä hyökkäyksen kannalta ole mitenkään kauhean toivottua. Ja sieltä pusketaan. Pusketaan pallo koriin. Tullaan tasatilanteeseen. Hienosti haetaan syöttö tuonne alapuolelle. Ja sitten vielä tuonne tyhjän tilan korin juurelle. Ja sieltä pääsee lyömään Eussi pallon koriin. Onko sama duo, joka teki ensimmäisen korin? No on. Siellä lyö numero 12 Nordin pallon koriin. Ja numero 6 kapteeni Puputti syöttää tämän korin. Ja näin lähtee Saaristomeri pallon kanssa liikkeelle. Pallo saadaan vietyä tuonne korille. Mutta siinä on hyvin Eussin puolustus terävänä kimpussa. Sieltä haetaan irtopallo. Nyt lähtee Eussi sitten vastahyökkäykseen. Tai purkamaan ainakin, elleivät jää tuossa keskikentällä jumiin. Hyvin hakee Eussi. Ja näin päästäisiin sitten lähemmäs koria, mutta Saaristomeri riistää pallon. Ja nyt lähdetään sitten jo toiseen suuntaan. Ikävästi jää nyt kyllä pallonhaltija aina yksin pallon kanssa. Ihan kummankin joukkueen puolella on aina kaverit muutaman sekunnin myöhässä. Silloin kun ne tulee siihen, niin hyvin haetaan niitä paikkoja. Hyvistä tilanteista haetaan niitä paikkoja. Mutta ehkä vähän myöhässä ollaan. Jokinen pallossa. Ei syöttösuuntia. Sieltä pinnassa syöttö kaverille ja nyt sieltä haetaan sitten alapuolelta. Päästään tuonne Saaristomeren koria lähemmäs, mutta päätetään lähteä taaksepäin odottamaan kavereita. Järkevä veto. Pallo menetetään ja nyt lähtee sitten Saaristomeren pelaaja
täysiä tuonne toista päätyä kohti, mutta jää kiinni puolen kentän tienoilla ja joutuu odottamaan, että pelikaverit tulee hakemaan syöttöjä. Ja nyt päästään yksin tuonne maalivahtia haastamaan. Pakin yli uidaan ja lyö pallon tuohon korin reunaan. Hyvä yritys. Päättäväinen. Pallo Saaristomerellä. Lähdetäänkö nyt pyörittämään palloa tuolla kehällä? Nyt päästään puskemaan siinä pallolla maalivahtia pois, mutta pallo pomppii. Eus vie pallon. Sieltä hienosti pallo liikutetaan selän takaa. Nyt päästään sitten syöttämään kaverille. Ja päästäänkö lyömään tyhjiin? Ei päästä ihan tyhjiin, sinne ehtii maalivahti väliin. Ja menetäänkö tässä vielä pallo? Nyt sitten on kovaa vääntöä. Eus säilyttää pallon itsellään. Pallo pinnassa Eussilla. Pallo liikkuu pinnassa. Nyt lähtee Eussin pelaajat syöttö tuohon. Ai harmillisesti lentää pallo nyt tuohon maalivahdin jalkoihin. Sieltä saa Saaristomeren pelaaja pallon otettua itselleen. Ja nyt lähtee sitten hyökkäämään. Saaristomerellä pallo. Nyt päästään tuonne Eussin päätyyn. Mutta kaverit vähän liian kaukana, että voisi syöttää. Ja siinä on sitten Eussin pelaaja kärkkymässä. Vie pallon. Pääsikö syöttämään kenellekään? Ei. Saaristomeri vie. Melkoista pingistä tämä pallo vuoroperään toisen päädyssä ja toisen käytössä. Mutta nyt pääsee sitten Eussin pelaaja lyömään tyhjiin koriin. Siinä ei ole Saaristomeren pelaaja maalivahti valmiina. Sieltä hyvin hakee Eussin pelaaja numero 33 Niklas Habesreiter pallon pohjasta ja pääsee lyömään pallon vielä tuonne tyhjiin. Kun tilaisuus tarjotaan, niin Habesreiter kyllä sen hyödyntää. Ja vie Eussin 3-2 johtoasemaan, kun ensimmäistä erää jäljellä 3 minuuttia. Tuo kori olisi ollut kyllä estettävissä, mikäli Saaristomeren pelaajat olisivat olleet hereillä. Saaristomerellä pallo. Sen ehtii Eus sitten viemään itselleen. Pallo harhailee. Sieltä hyvä pitkä syöttö keskelle. Syötöt jatkuu. Päästään tuonne korin lähettyville. Mutta päästäänkö lyömään palloa koriin? Ei. Lähdetään hakemaan uutta vauhtia. Hyvin pyörittää Eus. Ja pallo liikkuu. Pallo pinnassa. Ja sieltä lähdetään sitten koria kohti, mutta jälleen kerran jäädään nyt kyllä harmillisen yksin sinne Saaristomeren pelaajien eteen. Siitä on vaikea kyllä niin kuin 4-1 tilanteesta tehdä koria.
Nyt sieltä tullaan jo 2-2 tilanteeseen tuon korin yläpuolelle. Eussilla pallo edelleen. Saaristomeri vie pallon. Ja nyt päästään purkamaan. Päästään vastahyökkäykseen ja 1-1 tilanteeseen. Ja sieltä lyödään pallo koriin. Ja näin lyödään pallo koriin. Jälleen kerran Matti Keränen lyö pallon sinne koriin. Siinä pääsee yksin maalivahtia vastaan ja vielä tuolla tavalla, että maalivahti on levyttämässä tuossa korin päällä. Eli pääsee ihan vapaasti puskemaan tuolta selän puolelta maalivahtia pois. Syöttäjänä edeltävään koriin oli numero 7 Antti Wexström. Eussilla pallo tuossa keskikentän tienoilla ja pyörittää palloa. Pääsee syöttämään, mutta nyt jää Eussin pelaajia kyllä vähän turhan yksin jälleen kerran. Pallo vietään tuonne turvalliseen kulmaan. Ja pallo pyörii. Saaristomeri vie pallon. Ja nyt lähdetään sitten 20 sekuntia erää jäljellä. Päästäänkö vielä tekemään koria tästä tilanteesta? Syöttö tänne korin toiselle puolelle ja sieltä lyödään! Sieltä lyödään vielä pallo. Yhden kerran koriin. Saaristomeri vie pallon korille. Yrittää siitä itse puskea. Ei saa syötettyä tai tehtyä koria. Syöttää tuonne toiselle puolelle koria. Ja sieltä päästään sitten yllättämään maalivahti uudestaan selän puolelta. Ja pallo lyödään koriin. 13 sekuntia erää jäljellä, kun numerolla 16 Ronkanen pistää pallon koriin. Syöttäjänä toimii numerolla 47 Aarikka. Ja näin päättyy ensimmäinen erä tätä finaaliottelua. Lukemin 4-3 Saaristomerelle. Melkoinen erä. Kyllä kaikin puolin paljon korea. Ja aika peräkkäin tulivat aina, tai pareittain tuli niitä koreja tiheeseen tahtiin. Ja tosiaan todella tasaista peliä, joten tämä finaali voi kääntyä melkein miten vaan. Näin joukkueet vaihtavat puolia ja keräilevät voimia.
Tiesit sä, että jos sä juokset ylämäkiä, niin sun kroppa hakeutuu taloudelliseen ja ryhdikkääseen juoksuasentoon. Näin sä opit juoksemaan. Mut kato silloinkin se kuuluu. Mut siinä oli jotenkin vaan, että se niinku overridas se yksi mikki. sitten Leevi tuli ja paineli jotain täältä näistä. Multa ihan silleen, okei. Ai ei tiedetty. Ei. Joo. Mut hetkinen, onks tää nyt päällä? Joo, jos sä tän nostat niinku ylös. Huomaat sen, kun se kokee. Joo. No niin, otetaan läpsystä vaihto. Telma lähtee nyt lämmittelemään ja mä tuun tilalle. Onks tää uusi peli vai puoliaika? Puoliaika. Elikkä nyt ollaan vielä toinen erä, pelataan Saaristomeren sukeltajat, Espoon urheilusukeltajat peliä. Näköjään täällä on 4-3, eli tosi tiukkaa, ei ole mitään ei ole vielä varmaa. Voi vielä moneen kertaan muuttua. Harmillisesti en tuossa ehtinyt tulla aikaisemmin, niin en edes tiedä, että kuinka tässä pelissä on mennyt. No niin, nyt lähtee käyntiin. Ja Saaristomeri sieltä nappaskin nyt pallon ensimmäisenä, pääsee sinne hyökkäyspäähän aika nätisti suoraan. Siellä ei ollut nyt ollenkaan puolustajaa. Eli sieltä tuli maali ja katsotaan vielä uudestaan. Oikein esimerkillisesti sieltä puskettiin sisään. Nyt oli kyllä Eussin kannalta huono alku tähän erään. Nyt täytyykin toivoa, että vähän sitten skarppaavat tuohon noin seuraaviin tilanteisiin. Ja lähtee. Sieltä oli Huhtaniska teki ja Miettunen syötti Saaristomereltä. Ja katsotaan, mikä on Eussin vastaus sitten tähän näin. Hyvin päästiin sielläkin suoraan korille läpi. Hyvä tilanne, mutta sieltä Saaristomeri karvaa pallon pois. Katsotaan, pääsevätkö purkamaan. Siellä kyllä Eus ottaa tiukkaa kiinni tuota keskikentän karvausta, mutta sieltä pääsee Saaristomeri jo ihan sinne hyökkäyspäähän. Kahdella siellä ovat ja sieltä se tuli. Aika hyvin kyllä täytyy sanoa, että Saaristomeri tässä, jos miettii, että tässä on niinku, siinä on ensin 3-1 ja sitten sinne tulee toinen, se on sitten jo tietysti 2-3, mutta tosi hyvin sain nostettua tuolta maalivahdin pois ja siinä jäi vähän sitten tilaa tekijälle. Eli siellä Erlin teki ja Ronkainen syötti, oikeastaan Ronkainen teki sen työn ja hyvin sitten Erlin pisti pallon koriin. Nyt on ollut kyllä musta alku tässä näin Eussille, että täytyy selkeästi nyt jotain tehdä muutosta, että saa sitten vähän pääsee uudestaan peliin kiinni. Sieltä hyvä aloitus Eussilta ja päästään jo sinne toiseen päähän ja hyvin sieltä syöttö toiselle puolelle koria. Katsotaan, että
huonosti siinä jäädään kyllä kiinni ja Saaristomeri saa hienosti sieltä karvattua, mutta jää vähän vielä kesken toi purku. Sieltä tuli pikkasen selän takaa sitten Eussin pelaaja. Nyt on hyvä pyöritys Eussilla siinä. Keräävät vähän nyt porukkaa, kattoo, ei sinne kannata ihan yksin lähteä, niin ai, nyt oli pieni siinä vähän harha syöttö, mutta niin tuli eteenpäin sekin, että pallo vielä Eussilla hallussa. Ja katsotaan, siellä on vähän tuomarin takana peli, niin voidaan vaan arvailla mitä tapahtuu, mutta siellä on pallo on Eussilla vielä hallussa. Syöttö sinne korin juurelle, mutta puolustaja pääsi siihen kyllä nyt väliin. Ei ole ihan nyt ehkä nuo Eussin syötöt mennyt just perille sinne, mihin olisi halunnut. Tietysti siellä on nyt näköjään, olisiko ollut vähän pallottoman pelaamistakin pinnassa, että erinäköistä huutelua tuolta kuuluu ja siellä on joltain puuttuu snorkkeli ja se taitaa olla Eussin pelaajalta, kun se snorkkeli puuttuu, mutta jäi sinne toiseen päähän. Katsotaan, voisivat ottaa vaikka nyt tietysti tässä aikalisän, jos olisi hätää, mutta valkoisten vapaapallolla lähdetään liikkeeseen. Ja katsotaan mitä keksivät. Sinne saadaan hyvin keskelle syöttö takaisin. Oi, nyt kyllä meni vähän, ei huomannutkaan enää, että missä pallo menee. Nyt on taas uudestaan vielä pelikatko. Siellä tuomari ihan jo sanallisesti selittää. Niin, eli siellä on nyt koorista kiinni pitäminen. Onkohan se on maalivahti varmaan toi 15. Siellä tuomari huutelee, että 15. Ja koorista kiinni pitäminen. Siinähän on vähän sitä, että kun sinne maalivahti menee sinne koorille asettautuu siinä vaiheessa, ehkä voi ihan lievästi koria kuskettaa, mutta siitähän ei saa ottaa kiinni. Ei vaikka siinä niin uudestaan asettautuu, niin erityisesti jos on kooritustilannetta, niin ei voi ottaa kiinni koorista ollenkaan. Ei hyökkääjätkään tietenkään. Hyvin sieltä yläpuolelta nyt Eus kävi tekemässä koorin. Siinä ei oikeastaan nyt tainnut olla oikein karvausta. Siellä oli varmaan vähän nyt sekaisin tässä noin Saaristomeren pelitilanne. Hyvin sieltä nostetaan maalivahtia vähän pois ja saa sieltä sitten. Jarkko saa tehtyä korin päältä päin. 6-4. No niin, tässä on vielä 12 minuuttia aikaa. Kaikkea voi tapahtua, että nyt Eus saa koottua rivistönsä, niin voi olla, että tilanne kohtaan 6-6 ja sitten mietitäänkin, että no mitäs seuraavaksi. Katsotaan vähän minkälainen aloitus. Nyt on Saaristomerellä, päästään suoraan sieltä läpi. Ja mutta se on niin aika tiukka tilanne. Nyt on 4 hyökkää Saaristomeri siinä. Onkohan nyt pallo vähän jo katos, mutta vielä uudestaan. Nyt pääsee suoraan sitten työntämään. Et siitä nyt puuttukin sitten puolustaja. Ja puuttui tietysti tuollaisen vähän niin kuin epämääräisen tilanteen jälkeen helposti sieltä porukka lähtee ylös, eikä kukaan oikein sitten tiedä missä mennään. Ja nyt tuossa tilanteessa puolustaja oli sitten ihan selkeästi myöhässä. Tämähän on tämmöinen oikein niin kuin maali-ilottelupeli molemmin puolin. On tietysti ihan kivakin katsella peliä. No niin, nyt tulee aika lisä. Nyt en huomannut kumman joukkueen aikalisä, mutta taas tuossakaan nyt ei näky. Sinänsä sama, molemmillahan on se mahdollisuus ottaa 1 aikalisä per erä. Ja kannattaakin ottaa, jos mitään sellaista tilannetta tulee, että pitää vähän sopia, että kuinka tästä eteenpäin. Erityisesti nyt tässä kohtaa niin varmasti on Eussilla se tarve nyt vähän koota rivejä ja
sopia, miten edetään tätä peliä eteenpäin. Kuitenkin tässä on vielä yli 11 minuuttia peliaikaa jäljellä. Kummallakin taitaa olla ihan täydet joukkueet. En tiedä, tuliko tuossa mitään vaihtojakaan tehtyä erätauolla. No niin, sit lähdetään uudestaan. Ja aloitus yläkautta ja saadaan mutta siinä menikin syöttö sitten vastustajan käpälään. Saadaanko uudestaan pallo sieltä karvattua hienosti, sieltä saatiin kyllä pallo pois. Nyt katsotaan, että saadaanko jatkettua. Vielä just saadaan pidettyä pallo omille, mutta siellä on kyllä nyt Saaristomerelläkin kova karvaus. Molemmin puolin kyllä on tiukkaa karvausta. Siinä taisi olla vähän nyt pallottoman pelaamista. Katsotaan, että lähti jo maskiakin pois. Tiukkaa. Elikkä jos nyt voisin arvioida, niin on sinisten vapaa pallo. Katsotaan nyt tuossa noin, mitä tuomari sitten näyttää. Joo, varmaan alhaalla näyttääkin. Nyt ei tästä näy. Joo, sinisten vapaa pallo. Jostain syystä maatuomari ei näyttänyt. Maatuomarikin pitäisi aina tietysti näyttää se, että mikä se tilanne on ja mitä tehdään. Mutta hyvin päästään sieltä, niin koorille vähän syöttö jäi kesken, osu siinä jonkun jäsenin tai jotain, ei mennyt perille. Mutta siitä mennään jo yli rajan. Näin pitäisi nyt olla sitten valkoisten. Täällä oli jotain hämminkin. Oli pakko ottaa pois päältä nämä kuulokkeet, koska tuli niin älyttömän kova. Joo, liikkuvasta varmaan. Joo, se oli todella kova. Me oltiin täällä oikein silleen, Herra Jumala. Joo, okei. No niin, katsotaan nyt sitten. Valkoisten vapaapallohan se on. Joo, mitäs nää täällä oikein sekoilee. Ja nyt maatuomarikin, nyt maatuomari näyttää jo. Eli valkoisten vapaapallo. Aha, nyt meiltä puuttuu kamerakin. Nyt lähtee, hyvä. Saako sieltä nyt tiukasti 2 karvaa ja katsotaan, saako Jarkko sieltä pullautettua pallon alaspäin. Ei, sieltä nyt Saaristomeri hyvin kävi ottamassa pallon ja nyt päästään sitten mahdollisesti hyökkäykseen. Kovaa karvausta on kyllä siellä molemmilla joukkueilla. Noin hyvä syöttö oli. Siellä oli niinku ajatuksena oli hyvä, että saataisiin sinne kulmalle uudestaan pallo, mutta siellä ei ollutkaan sitten omaa pelaajaa. Noin. Nyt pitäisi saada nyt purkuun vaan lähtemään porukkaa. Saa sieltä pallo pidettyä ja nyt Eus pääsee sitten hyökkäyssuuntaan. Menevätkö suoraan koorille? Kyllä. Sieltä vaan jo. Nyt ei kannata yhtään säästellä. Pallo vielä vähän siellä liikkuu vähän, ei ollut ihan hallussa. Katsotaan, nyt ei saisi kyllä seistä tuossa reunuksella, ei siellä nyt taidakaan olla. Näytti vaan tuossa aluksi, että siellä joku oli reunuksella. Katsotaan nyt missä menee. Nyt siellä ollaan pinnassa useampi. Saaristomerellä pallo. Ja pyrkii purkuun. Hyvin siellä vaihdetaan puolta. Päästään, siellä on enemmän tilaa. Kannattaa varmaan vähän rauhoitellakin peliä, ettei nyt turhaan lähetä sinne sitten menettämään palloa. Näköjään Eussinkin siinä karvaajat nyt keskittyy vaan siihen, että kun se sieltä lähtee liikkeelle, niin sitten vasta otetaan kiinni. No niin, sieltä puolustaja sai hyvin napattua pallon, mutta harmillisesti jäi tuossa vähän
purku kesken. No niin, ja siellä oli harha syöttö, sopivasti juuri tuli Eussilaisen käteen, meneekö tyhjiä asti, ei ihan nyt ehtinyt. Sieltä hyvin Saaristomeri tilanteen korjas. Mutta taas pallo Eussi. Tässä on todellakin viihdyttävää. Tulee vähän tällaisia tilanteen vaihtoja nopeasti. Se on kiva katsoa. Ja sitten lähdetään taas Saaristomeren purkuun. Vähän tietysti siellä nyt oli vähemmän porukkaa lähdössä. Nyt pitää jo odotella, että tulee kaveri. Noin sieltä tuli hyvin. Nyt on suht ok tilanne. Siellä olisi nyt 3-2, mutta saa vielä puskupaikkaankin, ja jos saisi toiselle puolelle korjaa, niin siellähän olisikin sitten hyvä. Sieltä Eus nappasi pallon pois ja nyt pitäisi päästä purkamaan, mutta lähdettiin vähän ehkä väärään suuntaan. Ja tietysti aina sinne vastustajan korin päin, niin ne syötötkin ottaa ja lähdöt sinne, että se on aina se todennäköisempi suunta. No niin, sieltä tuli suoraan puolustajalle pallo. Nyt pitää vaan saada sitten väkeä sinne purkuun mukaan. Mutta siinä nyt ei 3-1 ihan pärjännyt. Hienosti taas sieltä pallo napattiin puoli ja toisin. Tämä on kyllä todella vaihtelevaa. Tuo pallon hallinta niin menee niin kuin sekuntia ja vaihtuu taas uudestaan. Katsotaan, saadaanko sieltä nyt purkuun mukaan porukkaa. Hyvin lähtee sieltä toiseen laitaan. Katsotaan, että jos siellä olisi ollut vähän enemmän tilaa. Nyt jäi vähän kiinni siinä. Sidottiinkin jo pelaaja. Noin. Arvausta vähän nyt sieltä, että pääseekö liikkeelle. Nyt on selkeästi nyt kuitenkin Eus on vähän tiivistänyt rivejä, ettei ihan just päästetä niin helpolla. Katsotaan, että tossakin noita korjakin tuli, siinä oli vähän sitä sellaista, että oli joko puolustajan virhettä tai voi olla, että puuttu sitten hyökkääjäkin, niin nytkin näyttää aika tyhjältä. Mutta hyvin sinne sitten kaikki paikalle tulee silloin, kun tarvii. No niin, pallo lähti vähän nyt käsistä ja katsotaan, että miten purku onnistuu. Mitä siellä nyt suoraan pintaan lähdetään? Ei, se olisi kyllä paljon mukavampi tuolta pohjan kautta mennä. No niin, nyt saa sitten Eus sieltä hyökkäystä. Palloa kyllä nyt vähän lähtee ilmaan. Olisi 1-1. Ihan nyt ei siihen tilanteeseen keritty. Ja pallo on taas Saaristomerellä. Katsotaan, että pääseekö sieltä. No pohjan kautta näyttäisi nyt aika hyvin menevän. Saa vielä sitten syötön eteenpäin, niin voi rakentaa uutta tilannetta. 5,5 minuuttia peliä jäljellä. Kyllä tässä vielä saa ihan kunnolla pelata. Nyt olisi 2-2. Katsotaan, pääseekö ohittaa puolustaja. Ei, puolustaja hyvin nappaa sieltä keskeltä pallon. Nyt pitäisi lähteä sitten sitä pohjan kautta purkuun. Katsotaan, että tuleeko vielä kavereita. Nyt tässä vaiheessa Eussille ei ole mitään hävittävää, että nyt pitää vaan sitten reippaasti lähteä. Ja sinne mennään vähän toiseen nurkkaan. Katsotaan, että kuinka hyvin sitten päästään. Nyt on upea tilanne sieltä. No ei ihan nyt vielä mennyt. Hyvää yritystä ja siellä on ollut korikin vähän siinä vallattuna ja tyhjillä ei näyttänyt olevan maalivahtia hetkeen, mutta ei pallo mennyt. No, olisikohan menty jo rajan yli, katsotaan mikä se tilanne oli. Joo, eli sieltä me valkoisten vapaa pallo ja nyt taitaa ottaa siellä sitten Saaristomeren sukeltajat aikalisän. Eli minuutti voi siinä hengitellä rauhassa ja sitten päästään taas vauhtiin.
Kuvan peli oli paljon jännittävämpi. Mä olin aivan ylikierroksella, mun sydän hakkas. Menisin pyörryä, kun mä ylihengitin, tai siis tää on niin pelottavaa. Täällä on hyvä, täällä tulee yleisö kertomaan, miten on ollut jännittäviä pelejä. Erittäin. Kyllä. Joo, sykkeet korkealla. Kyllä. Ja mä olin itse pelaa eka peli, se oli kyllä itse asiassa tosi kiva pelata. Se oli niinku hyvä peli. Aika tasaväkinen oli. Joo, Harmi, että se oli siinä tuli kiva peli pelata. niitä keskeytyksiä tuomarille. Niin oli joo. Onneksi Armo kävi oikeudesta ja Dianan kori pysyi siellä, koska se olisi ollut jo vähän epäreilua, että otetaan kori pois ja annetaan jäähyä sekä että kaksoisrangaistukset käsittääkseni eivät ole sallittuja ainakaan tällaisessa tilanteessa. Pitää tuolla Helsingissä niin sellaisen syksyllä sellaisen sääntöillan, missä Niin, se olisi aika hyvä, että joo, ja tai mun mielestä olisi hyödyllistä, jos monella olisi tuo tuomarikoulutus käytynä, että sitten ainakin olisi katsonut ne säännöt sitten olla kaikille, läpi. jotka pelaa Niin, sarjassa niin pakollinen joo. ja sitten Joo, niin ei tule mitään turhaa vurputtamista sit joukkueiltakaan, että siitä on ihan hyöty. Nyt tietysti monessa tilanteessa voi olla, että ei tuomaritkaan ihan sitten, jos on joku tosi poikkeustilanne, niin tiedäkään, että hetkinen, mitäs tässä nyt pitääkään toimia. No niin, sieltä lähtee valkoisten vapaapallo. Oi, hyvin pääsi sieltä kyllä Saaristomeri väliin. Nyt katsotaan, oliko siellä sitten vielä jotain pallottoman pelaamista vai mikä siellä nyt oli tilanne, koska se jatkuu vielä uudestaan valkoisten vapaapallona. Joo, taisi olla pallottoman pelaamista siinä tilanteessa. Nyt uusi yritys. Ja pallo saadaankin sieltä toiselle puolelle ja takaisin sitten. Nyt katsotaan, miten sieltä päästään. Nyt on kyllä tosi tiukka puolustus siellä Saaristomerellä, että pitäisi odottaa sitä seuraavaa hetkeä, ettei olekaan enää niin paljon pelaajia. Mutta sieltä nurkan kautta yritettiin lähteä rakentamaan tilannetta. Hyvin pallo vielä pysyy Eussilla hallussa, että saisi vielä sitten tehtyä parempia maalitilanteita. Nyt no joo, siinä nyt oli 2-1 ehkä ihan fiksuakin, ettei sinne lähetä sitten kairaamaan. Pallo pyörii. Nyt on kyllä kovin yksin siellä Eussin pelaa ja nyt pelattiin kyllä taas pallotonta. Tässä on ollut aika paljon näitä pallottoman pelaamiskatkoja. Että tietysti siinä voi olla vähän sitäkin, että jos joukkueessa on semmoisia enemmän sitten aloittelevampia pelaajia, en tiedä, en tunne nyt niin tarkkaa tilannetta, niin sitten helposti voi olla se, että ei oikein tiedäkään, että pelaa pallotonta. Sitten on mitä kokeneempia, niin sitä enemmän se on kyllä sit tietoista sen pallottoman pelaaminen, jos sellaista on. No niin, sitten lähti sinisten vapaapallolla. Ja sieltä pallo saadaan alaspäin hyvin toiselle puolelle, mutta siellä on kyllä nyt Eussin puolustus on paikallaan, että ei päästä ihan sinne läpi. Nyt pallo työnnetään kyllä yli rajan, että valkoisten vapaapallolla pitäisi tästä lähteä liikenteeseen. Tämä on ehkä pikkasen kapeampi tämä pelikenttä kuin monessa muussa hallissa, että sekin voi vähän vaikuttaa siihen, että tulee näitä ylityksiä sitten enemmän. Että nämähän on pelikentän koko on vaihteleva, se aina riippuu siitä, että minkälainen allas on kyseessä. Että aika paljon erilaisiakin altaita on, jotka vielä menee ihan niiden mittojen mukaan. Ja sitten se peli on vähän erityyppistä sitten tietysti isolla tai pienellä kentällä. Tämä Turun allas on aika kivan kokoinen kyllä, että täällä on ihan hyvä pelata. Vähän tosiaan voi olla suhteessa kapea. No niin, sieltä pääsee Eussin pelaaja hyvin läpi. Katsotaan, mitä saako sieltä tilan. Nyt tarvitsisi kyllä kavereita vähän sinne korille mukaan. Noin. Ja sitten vaan palloa eteenpäin. 2,5 minuuttia on nyt peliaikaa.
Tässä ei ehkä Eussilla nyt ole mahdollisuutta sitä 4 koria enää tehdä, mutta ainakin voi 1 tehdä tai 2. Ja Saaristomerikin voi tehdä tietysti. Hyvin vielä nyt tuossa karvataan, pääsi puoli ja toisin taas pallo liikkumaan paljon, että pallonhallinta ei yhdelle joukkueelle selkeästi ole silleen koko aikaa, vaan siinä niin kuin sattuu ja tapahtuu paljon. Eli nyt pelataan tässä nyt sitten kakkosdivisioonan kuninkuudesta. Hyvin pallo siellä vielä kainalossa pysyy, mutta nyt sieltä saatiin irti. Pallo kuitenkin vielä Eussi hallussa ja päästään vielä uutta hyökkäysyritystä tekee sinne. Olisi ollut hyvä päästä nyt vähän noiden maalivahtien vaihtoon. Nyt oli pikkasen löperö syöttö siinä eteenpäin ja Saaristomeri pääsikin siihen sitten hyvin väliin. Ja pääsevät jo purkamaan, siellä nyt olisi laidalla. Mutta nyt siellä tulikin vähän tällainen harhasyöttö. Taas oli pikkasen pallottoman pelaamista, mutta ehkäpä tuomari katsoi, että etu oli kuitenkin sitten Eussilla, jolla pallo oli hallussa. Ja siinä taas napattiin Saaristomerelle pallo. Minuutti jäljellä. Että aika selkeät tietysti numerot nyt tässä on, että ei siinä mielessä tarvitse nyt ihan jännittää, mutta katsotaan, että saadaanko vielä vikalle minuutille jotain pelitapahtumaa tähän näin. Ja sieltä nyt olisi hyvä mahdollisuus tehdä kori 1-1. Noin hienosti, ops, ei, sieltä kerkesi kyllä nyt karvaajat sitten niskaa. Mutta hyvä tilanne oli siinä. Kyllä, ja nyt jos pallo siitä saadaan, niin voisi myös olla aika näppärä, mutta Saaristomerellä vielä on pallo ja lähdetään purkamaan sinne Eussin puolustuspäähän. 10 sekuntia, katsotaan, että siellä on nyt maalivahti, ja just oli sanomassa, että maalivahti ehkä nyt vähän turhaa otti siinä jaloilla vastaan, että puolustaja ei päässyt paikalleen ja kori oli sitten tyhjillä, eli 8-4, nämä on kyllä selkeät numerot tässä näin. Siinä hienosti, kun tultiin 3 ja saatiin pallo vielä sitten sinne toiselle puolelle, mistä sitten olikin ihan oli vapaa paikka laittaa pallo koriin. 7 sekuntia, siinä ei paljon enää tehdä mitään. Aloitus ja se on sitten siinä. Noniin. Eli päättyy. Nyt näyttää tuolla, en tiedä, että ei taidettu vaihtaa sitä, mutta kyllä omien laskujen mukaan toi siis oli 8-4. Mutta katsotaan, että se päivittyy sitten jossain vaiheessa. Seuraavaksi onkin sitten palkintojen jako täällä. Mä en tiedä, onko täällä mahdollista, kuvataanko näitä palkintojen jakoja nyt. En kyllä osaa sanoa. Eli Saaristomeren sukeltajat oli kakkosdivarin voittaja ja sitten Eussi oli 2 ja sitten naisten joukkue 3. Ja käsittääkseni se palkintojen jako on kyllä tässä nyt sitten ihan näillä näppäimillä. Koska pitäisi aloittaakin jo sitten ykkösdivarin pronssipeli 12.30, 10 minuuttia tässä välissä. Pistetään hetkeksi ehkäpä mikkikin tässä kiinni. Palataan asiaan, jos me saadaan tuosta liikkuvaa kuvaa tai joku järkevä kamerakulma.